Aamu 9:30. Hyvää huomenta taas kaikille ihmisille. Se on sitten päivä 2. Kohtuu tukaroja takana. Kello 20 vailla. Vaikka äsken sanoin puoli, mutta kuitenkin 10. Ja pitäisi käydä kohta checkamissa. Oli inklusiiva. Aamiainen. Miltä se maistuu? Minkä näköistä se on? Ja niin edelleen. Vähän suunnitelmia rantaan. Perinteisesti kauhalla. Ehkä jonnekin muualla torneihin, sun muille. Sen nyt vielä katsotaan. Niitä sitten nyt. Nyt sitä ollaan kuulkaa sitten kaikki ihmiset todella täynnä. Siis ei herran jestas, että se ruokailualue oli iso. Koko kerroksen kokoinen ruokailutila. Siellä oli 6 erilaista ruokatarjotin pöytää ja yksi aivan järkyttävän kokoinen tiski. Mutta juu, nyt pullella vähän aikaa höylty. Kohta kamppaita kasaan Princess Beachille. Katsomaan vähän kaloja ja aurinkoa. Mä olen siis minun ensimmäinen sekä viimeinen tämän vuoden puolella nautittu. Toimii. Täällä on jotain ihme palloja ja ritusteella tuolla jossakin on 2015-2016 kyltti. Ja täällähän siis tuota yksittäisen ihmisen ilotulitteiden nostaminen on kielletty, koska ilotulitteet täällä luokitellaan räjähteeksi. Niin kuin taas Suomessa ei niin vahvasti, mutta täällä taas tilanne onkin ihan eri kuin siellä niin. Hotellit onneksi panostavat ilotulitteisiin aivan sairaan paljon, joten sen unohdin sanoa jos aamulla, että niitä todellakin menemme katsomaan, kun vuosi 2015 kääntyy 2016. Nyt kamppeet kasaan ja sitten lähtö kaloille. Terve, paikallisessa bussissa menattiin jossain just melkein tunti. Tässä jonkun aikaa se tuhaten täynnä, mutta onneksi ei enää pääs istu ihan oikeasti viihteen. Nyt kohta prinsessia, kello on 20.01, joten katsotaan, mitä tästä nyt enää loppupäivästä tulee. Tässä äskeisessä klipeissä kautta kuvissa oli tästä tämän Princess Beachin tuon puoleen. Ja tämä nyt on koralle riutta. Ihan jokseenkin hienojakin kaloja, mutta jokseenkin mitään sanomattomia. Löytyy, että parempia riuttojakin on olemassa, mutta se, että jos väitetään, että tämä on oikeasti Israelin paras riutta, niin mä en oikein jaksa luottaa näihin riuttojen antimiin. Mutta köllätellään tässä nyt sitten taas jonkin aikaa ja en tiedä, hotellilla suihkussa semmoista. Rannalla ryhnyttämisen jälkeen kävimme vetämässä limut. Selailimme muutaman ranta läpi ja siinä katselimme, ihmettelimme, istuskelimme ravintolassa. Tutustuimme vähän kulmiin sekä ihmisiin siellä. Sen jälkeen sitten kävimme aivan erittäin pikaisilla snorkkelikaupoilla. Jokin muutama minuutti siinä meni. Teimme testit, pysyykö päässä hyvin ja näin. Jokin hiukan vanhempi mies siinä, mutsumalla hymyilee. Jokin hiukan vanhempi mies siinä myyjänä oli aika sinänsä ystävällinen, napakka, asiansa hoitama kaveri. Ja sieltä minulle mukaan lähti tommoiset ihan perussepan sepaavat. Sanoit, että näillä pääsee 15 metriin ja ei vain snorkelingiin, että myöskin divingiin. Ja näin, mutta nyt nämä sitten on messissä kertoo pikaisesti, mitä tein juuri äsken. Nyt venämme taas jotain bussia kautta taksia, lähdemme sillä. Varmaan hotellialueella syödään siellä. En tiedä, syödäänkö edes. Ja tästä sitten kohta. Peruspaikallisella Dysellä tultiin takaisin. Huonompi laatuinen kuin näin, mitä on ehkä joskus aiemmin näkynyt. Ja nyt tuosta
läheisestä tiikistä. Käytiin hakemassa kanashaver pita. Toimii hyvin ja laatu on aika silleen hyvä. 42 makso tämä ja joku mutsin juoma emmetiin. Täällä taas shower on syöty. Oli aika hyvät ja nyt mennään vaan sen työntänyt. Tuommoinen tuote testattiin. Tuokin toimii aika hyvin. Minä en tästä halua mitään kovin vlogipainotteista, joten haluan sitten tehdä tämän kertomus. Ja piti käydä ostamassa yksi pullo vettä ja mitä vielä? 9 litraa. Kaikkea mielenkiintoista tuotetta. Luotavesiä tuossa nyt on 3, mutta sitä huolimatta. Yksi pullo vettä. No se testistä on perinteinen kylpy. Olemme perinteisessä supermarketissa. Katsokaa näitä ihania tuotteita täällä. Niin monta eri bluuta, niin monta eri XL. Oh my god. Ja mitä vielä? Perusmonstereita sekä Assault ja The Doctor. Sellaisia, joita nyt ei Suomesta kovin paljon löydä. Perus XL on jo Sugar Freeta, mutta täällä on Double Kickia, After Partya, Sportmaniaa ja luita noin monta. Täytyy oikeasti testata tällä lomaa jotain, sillä mä veikkaan, että täällä ei noudateta sitä ihan 11 vuoden ikäraja hommelia. Oikeasti must have, oi. En saa olla viikkoa ilman energiajuomia, oi. Testissä. Siis tässä samassa torissa on 7 eri laatua milkasuklaata. Joku ihanan pieni kissa, moi. Kissa, terve. Terve pieni, tää on kamera. Tiedätkö mikä tää on, kun sä asut jossain tommosen ostoshyllyn alla. Mitä? No voi! Mä en tiedä, saanko mä koskea suhun, onko sulla jotain bakteereita vai onko se niinku alan kotukolli vai ihan lemmikki. Tosi ihana oot! Poseeraa vielä kerran. Sori, mä meinasin tiputtaa, kun ei vittu mulla huono tasapaino. Perussupermarketissa ihmettelyn jälkeen saavuimme Eilatin Shopping Centerin. Olemme nyt täällä yhdessä kerroksessa, eli kolmosessa. Ja täällä olemme kieltämättä ehkä koko keskusten suuremmassa reunan. En muista enää tämän kaupan nimeä. Reunar tai jokin tällainen kauppa. Täällä minä olen jossain ihme kenkäosastolla. Voi voi, minua raukkaan. No, kuitenkin kävin äsken valuuttaa vähän vaihtamassa. Ja täällä mennään kaikkien ihmisten keskellä kuulijana. Täällä on muuten tosi laadukkaat musat. Next girl is on fire. Kelpaa mulle totta kai. Tämmöstä täällä. 3 tuntia ilotuloituksiin ja uuteen vuoteen. Pihdimme myöskin minun ihanoimmassani Bluebird-kaupassa, mutta pettymyksiksihän tuo jäi valitettavasti. Täällä melkein täpötyhjässä ravintolassa. On jo vähän alkufiilistä löytää musiikin puolesta. Muutaman kappaleen pikkupauttelua tuolla päin. Katsotaan tuleeko tänne enemmän kohta. Mut jotain tuoltakin lentää, että ei siinä. Ja tulla kello on. Tuolla tosiaan jotain. Joo, tuolla. Siellä välkkyy. Onhan tuolla joitain ihmisiä sentään katsomassa näitä. Ei täällä ihan kahdestaan sentään olla. Ja tuolla varsinkin on porukkaa niin paljon. Ei tää tän isommaks varmaan tuu, että tuolla kestää useita minuutteja sekä tuolla jonkin verran. Tällainen uuden vuoden vaihdus täällä tähän mennessä. Happy New Year, good nyt or, hyvää uutta vuotta kaikille katselijoille. Savupilvi konfirmeidä jonkun hirveän pitkän tulituksen jälkeen. Ja tuolla vaan jatkuu.